Ei tästä tuu mitään. Otto, hei! Jumalauta! Onks sä suihkus? No kyllä! Ei, mä en jaksa lukea enää. Pitäisikö lähteä Memphisiin? Okei. Kai se on lähettävä, anna mulle hetki. Alright. 5. Okei, 5 sekkaa ja mä oon Ready to go! Mä reviin jonkun naaman irti ihan kohta. Tosiaan Otto parkkeerasi auton tähän väärälle paikalle 2,5 minuuttia ja tuli tiketti. Ticket for 2 minutes of parking, man. Finnish idiot Ei oo auto saatu liikkeelle ja niin paljon vastoinkäymisiä, ettei vittu mitään järkeä. Bitch! Otto, aja meitä Memphisiin. Put this away. 3 kaljaa se tarvii. 3 missä? Länsi-Memphis, missä kaikki paha tapahtuu. Tämähän on USA:n toiseksi vaarallisin kaupunki. Nyt se on vaarallisin kun me tultiin. Nyt se on vaarallisin. Where I go now? Where I turn? Now left. Left. In this one, this one. Okay, like. This one, this one. It's not left, man. Right, Fucking stupid! Fuck you are stupid. Shit! Idiots! Oh my god! Oh my god! Oh. Joku oli tän korkanut tän huoneen vittu. Joku on täällä näyttäisi olevan vähän siemennestettä sängyillä ja kaikkea, mutta näkymät on kohdilla. Kyllä. Nyt on iso pullo hyvää ja toinen iso pullo hyvää. Tästä tää lähtee. Juniori täällä näin. Koittaa väärentää itselleen papereita paraikaa. Oh my god. To the new chance! Trust me, this guy's up. That fucking go in the dark. Totta. Joo, oksuisinko mä johonkin? Oli. Joo, mä yritin ruveta siivoon, mutta... Ei hajotti vittu sängö. I don't feel so good right now. I little bit zoomed into it. Sorry man. Oh yeah, bitch! We made it! Oh. Yo! We got Dave with us. Yeah, good to be out of Jonesboro. Yeah, that's true. Yeah. Brittiläinen sanoi, että Hamilton on parempi kuin Räikkönen. No, tultiin ottaan asiasta selvää. Stavistuu! Otto! Meinaatko voittaa? Of course I'm going to win, bitch. Okay. Ja meidän poika Otto numero 4. Otto lisännyt vauhtia, katsokaa mitä hurjaa vauhtia sillä jätkällä. Hänhän on alan ammattilainen, sutenööri, taiteilija. Hyvin yrittää. Otto on ottanut kovasti jo kiinni, tämä on jännittävää. Kattokaa nyt, kattokaa toi taito, ammattitaito.
Loser, fucking loser. Finish, fucking asshole. Hello guys. I wanna try. Straight vodka. There he goes. Almost. We are in the zoo. Simba. Ei kiinnosta Next yhtään. stop. Why I paid something for this? You like animals? I love animals. Tämä paikka on täynnä paskaa. I would fucking beat the ass. Who's tripping now? Is there more animals somewhere? In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. What's up, man? Turpa kiinni varra. Stupid. I'm watching you. The Mordor. Is that the head? Yeah. Damn, you're ugly. What's so funny, man? Come on, boy. Come on, boy. Fear me, bitch. How this guy can masturbate? There's no hands. There's no hands. That's the worst creature of the evolution. Why is that? I like big butts and I gonna lie. Oh, come on. He's so high. Oh, big Turpa kiinni. I'm boring. We are so rich that we are throwing the money away. They want to stay. Back to Jonesboro. We love Memphis. Come on, boys in America. We're so fame here.